lunakko! Moro, Elmo! Sä oot täällä näitte hoidettavana paljussa. Tervetäti. Aika mukava kesäsää tämmöseen paljukylpemiseen. No on kyllä. Ja te ootte täällä lastenhoitovuorossa nyt sitten vai? Kyllä, kyllä. Joo. Toisinaan. Ja ootte ihan turvallisesti nyt, kun on lapsi mukana sitten? Parhaani yritän aina. No hyvä, hyvä. Hei, tää vesi, hyvänen aika. Ootteko tarkistanut lämpötilaa? Ei me ole taidettu muistaa nyt vielä. No niin, se olisi ihan fiksu aina tehdä niin. Tässä on nyt 40 astetta, eli aika lämmintä. Ettei toi Elmo ihan käristy ja tekään tänne. No vähän nousee semmonen hikipintaan kyllä, mutta täällä on niin kylmä suomalainen kesäsää, niin ajateltiin, ettei se oikein haittaa välttämättä. Joo. No, jos te nyt siellä pystytte olemaan, niin kai mäkin sitten hyppään joukkoon. Täällä me ollaan nyt turvallisesti paljussa tädin kanssa. Kyllä! Turvallisuus ennen kaikkea. Miten se olisi tytöt ja Elmo, jos noustas pois jo? Mentäis pesulle? Mennäänkö Elmo pesulle? Vai sitä täytyy sitten siirtyä. Joo. Hei, pitäisikö toi kansi laittaa kiinni, että jos Elmo tulee tänne uudestaan, että se ei pääse tippumaan tonne? Joo, hyvä. Hyvä kumpi tyttö. Oi, tässä alkaa tää turvallisuusajattelu kehittyä pikkuhiljaa. Ja toinen tärkeä on tietysti se, että siirretään sitten nämä portaat vielä lopuksi pois, ettei se lapsi vaan pääse kiipeään tänne itseksensä. Nyt se on varmaan kiinni ja sitten portaat vielä pois.